morjens. Tai sitten yllättyä, kun täältä takaluiskasta tultiin tällä lailla ihan viime metreillä tämän vuorokauden puolella. Ja lähetyshän täältä tulee, vaikka aluksi vähän nikottelikin. Hyvää naistenpäivää kaikille naisille. Olen tänne piirtänyt naistenpäivän kunniaksi kukkasen. Ja sitten täällä on tämmönen mehiläinen. Tällä kertaa ei ole mitään genitaalin kuvia siellä. Naistenpäivän kunniaksi myös sitten tänään tämmönen Teneriffalta tuotu kanarialainen jutska, eli juoma, Santa Cruzin Ron Miel, miel varmaankin, eli hunajarommi. Makeaa hunajaa siis tähän päivään. Ja olin sen verran kiihkoissani ostaessani tätä Tax Freestä, että en edes tainnut katsoa hintaa, paitsi sillä lailla vähän ylimalkaisesti, sillä lailla, että se viekoitteli jotenkin ja tein ostopäätöksen. 12 ja jotain. Sovitaan vaikka 12.68. Jos joku nyt siellä on ja käy katsomassa Tax Freestä, että mitä tämmöinen pullo maksoi, niin pistää kommenttiin sitten se. Mutta miltä maistuu tämmöinen? Tätä tuotiin erässäkin ravintolassa ikään kuin lääkkeeksi, jälkiruuaksi, kyselemättä jäädytetystä pullosta, eli hyvin jäähdytettynä. Mehän emme tee sellaista. Tämä on suoraan Kanarian lämpöisenä, eli nykyään Suomen lämpöisenä, joka on helvetin kylmä. Ja sitä rataa. Tietysti täälläkin on totutusti kurkkuun runsaasti kaatamisen estolaite, mutta sehän ei meitä pidätellyt aikaisemminkaan. Tuoksu on tosi hunajainen. Tiedän, miltä hunaja tuoksuu. Tiedän sen todella hyvin. Vaniljaa löytyy myös. Ja sitten sitä pitspuinia, joka tuoksuu tirisevien turistien vartaloissa siellä aurinkotuoleissa, samalla kun se kameliaski on siinä höhöllään, siinä aurinkotuolin pöydällä, sillä lailla, että siitä on otettu muutama, ja muutama on jäänyt sillä lailla niin kuin hollille. Siitä voi ottaa yhden savukkeen ja pistää sit palamaan ja jatkaa kirjan lukemista. Sillä lailla tehtiin 90-luvulla. Ja sillä lailla tehtiin edelleen. Mitäpä siitä? Kessuttelu on semmoista. Kuka tykkää, kuka ei. Anyway, niin tää tuoksuu siltä pitspuinilta, kokoksen hajuiselta aurinkorasvalta, jota yritin itsekin ostaa, mutta vituiksi meni. Se haisi iholla aivan karmeille. Ja sitten tuli oksutauti. Ja sitten kaikki muu onkin historia. Pikkasen on myös malipun tuoksu. Hyvin makea tuote. Ainakin niinku tuoksun perusteella. Ja sitten niin tässä on perhana. Ja tässä sanota. Kyllä se sanotti, on tossa. 20% alkoholia, 70 ml. Ja hieno tämmönen kullankuparin värinen tuote. Mitäs se maku totutusti Teneriffan lämpöisenä kaadetaan kurkkuun runsaasti täällä Suomen maalla? Noin. Olipa jäätävä kurkkuun runsaasti kaatamisen laite tässä. Täytyy sanoa, että on hyvä. Siis todella makea, hyvin hunajainen, mutta myös vaniljainen ja kookoksen maku. Joo.
tulee sitten tolleen, kun vähän imee ja lussuttaa. Siis on tuossa vaan niinku, tuossa vaan tommonen pieni reikä. Reikä. No, anyway. Ihan ohuesti arrakki, mutta eipä juuri paljon. On tämä nyt sivistely. Ja ihana, raikas, hyvä etanolin maku. On, täytyy sanoa, että ajattelin, että on semmoinen aika äitelä ja etova, mutta eipä olekaan. Ehdottomasti, jos siellä olette, niin kannattaa ainakin tätä Santa Cruzin versiota testata. On siellä niitä muitakin. Tätä ei sillä lailla vaan juopotellakaan. Täytyy varmaan tuosta toi estolaite napata pois ja sehän lähteekin tuosta kun pikkasen nakkaa. Joo. Semmonen oli tuote tänä perjantaina. Tästä on ihan hyvä varmasti tehdä jonkinlaisia makoisia koktaileja erilaisia hedelmämehujen kanssa. Sen tarkemmin en ottanut selvää, että tehdäänkö tästä jotain koktaileja? Varmaan, mutta ainakin sellaisena hyvin viilennettynä tarjottiin. Ja sillä lailla varmaan aika hyvä. Lämpimänä päivänä ja tuo siihen sitten vatsatautiinkin ryhtiä. No niin. Älkää möksöttäkö, jos olitte myös lomalla ja loma loppuu. Ilo loppuu lyhyen, niin se vaan menee ja arki koittaa. Jossain on semmoinen sanonta, että ihana arki, se on ihan täyttä paskaa. Arki on arki ja ihana on ihana. Kaksi ihan eri asiaa, kummatkin ihan hyviä omalla laillaan. Noniin, pidelkää taas toisianne kiinni. Älkääkä päästäkö irti ennen kuin maanantai koittaa ja ahdistus. Tänään on tuoksunut jo ohuesti sellainen kevättalvi, ja se on hyvä se. Valoakin riittää tonne 6:30 asti, ja sehän se yllättää. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille, ja palataan taas uusien kujeiden merkeissä. Hei hei!